Itse pilotti. Voiko sä oli katsojille vähän valaista niin miten tämä tilanne tälleen kävi? Jaa, tämä on niin haastattelu. Joo, tämä menee uutisiin. Se meni uutisiin, niin mä olin käynyt sille melkein Kivinan tasolla ja Joo. Miten tämä alueen maatalouden väki suhtautuu laskeutumisen tähän paikkaan? no ei ole mitenkään ihmeellisesti. Se on ollut hoksana koko tapahtumaa. Saakohan sitä kahvia? No se täytyy käydä kysymässä erikseen. Ja takaisin tuonne toimistolle.